Joskus ollaan mietitty, että koska tämä loppuu. Siihen ei ole vastausta. Niin kauan kuin paikat kestää, niin se on se jää nähtäväksi. Siis tää lajihan on ihan viralliselta nimeltään niin freestyle slalom. Ja siis tässä on oikeastaan tarkoitus pieniä kartioita, about 10 senttiä korkeat, 10 senttiä halkaisia, pujotella, tehdä erinäköisiä temppuja yhdellä jalalla, takaperi, etuperi, sivuttain, ihan niin kuin rullaluistimia käyttäen tietenkin. Tämä on aika lailla on huomannut tässä vuosien mittaan, että tämä on semmoinen, siis voisi sanoa, että välinen laji myös. Totta kai taidot ratkaisee, mutta sitten myös niin kuin välineet on oltava hyvät, jos haluaa olla hyvä. Meitähän on ollut 2 harrastajaa oikeastaan. Ihan voisi sanoa 2 harrastajaa Suomessa pitkän aikaa. Ja tuo Jannehan tuli kehiin tässä nyt viime vuonna. Nyt meitä on 3. Koska tilannehan on se, että jos me vaikka me 3 lopetettaisiin tämä laji, niin Suomessahan tämä kuolisi luultavasti, että tämä enää kukaan tekisi tätä. Eikä sitä tulisi enää tietoa niin kuin ihmisille. Niin meillä on varmaan siihen se iso vastuu, että pidetään tätä lajia yllä täällä Suomessa. Kyllä. Just ulkomailla niin ihmiset on, siis nämä meidän lajitoverit on tosi kiinnostuneita meistä, koska meitä on täällä näin vähän ja yleensä Skandinaaviassa tosi vähän. No siis se just, että me ollaan aika ainutlaatuisia, että ei niin tätä löydy Suomesta muualta. Tosiaankin harmi, ettei Janne päässyt nyt. Sillä sattui pieni onnettomuus eilen ja ei mitään vakavaa, mutta se makaa sairaalassa tällä hetkellä. Eiköhän sillä ajatus on kuitenkin mukana sielläkin. Ryhmässä yleensä opettelee uusia asioita enemmän. Mä tykkään olla aika paljon yksin ulkona tuolla kadulla. Mutta sitten se on yleensä sitä, kun on niin kuin julkisella paikalla, niin sitten tekee sitä mitä osaa ja ei niin paljon keskity siihen uuden opettelemiseen. Mutta ryhmässä se niin kuin kasvaa se merkitys, että treenataan niin kuin ihan oikeasti. Tietysti täytyy sanoa, että mun mielestä ehkä Oliver on paras. Ja Oliverhan haluaisi, että mä oon paras ja Janne on paras. Että se on niinku ihan hyvä asenne se, että haluaa, että toinen on paras. Se luo sitten taas semmoista motivaatiota. No, Oliver hermostuu mulle just siitä, että mä en osaa sanoa, lähdekö mä luistelemaan vaikka ensi tiistaina. En mä tiedä. Tiistaat mulle itse asiassa käy. Tää liittyy naisiin. Tiistaat on varattu yhdelle naiselle. Niin se ei käy mulle. Mutta Oliver hermostuu siitä. Janne ei mun mielestä hermostu. Se ymmärtää mun tilanteen erittäin hyvin.
ei ole mitään semmosia, että jos lähdetään reenaan, ettei soitettaisi jollekin, että lähetkö vaan ehdottomasti niin puhelin käteen ja kaikki mahdolliset reenikumppanin kandidaatit läpi. Että. Kaikki mahdollista. Kaikki mahdollista, eli 3. 2 itsensä lisäksi. Voin sitä itselleenkin soittaa. Se ei olekaan viisasta. Kokeile joskus. Tuttaako se varattaa? Mulla on sitä varten 2 puhelinta. Mä soitan, kato kukaan muu, jos ei lähde treenaamaan, niin mä oon sit silleen, taasko tässä kävi näin. Mä soitan omaan toiseen puhelimeen itselleni ja oon silleen, että joo mä lähden. Sit se on, tarvii yksin lähteä. Leikatkaa tää.